aseeri, eli CT-puolen aseeri. Noin Xantares. Eli nyt on kyseessä nimenomaan tää vähän niinku ankkuri kautta agropelaaja. Ja sit olettaen Majeri pelaa sitä rotate kautta supporttirooli. Just näin. Yllättävän vähän Majeri kääntelee aalle päin. Mutta keskitytään nyt lähinnä tähän Xantareksen poviin, eli näilläkin varmaan aika paljon. No tästä kun katsoo, niin yllättävänkin vähän Xantares on niinku kommitis täällä, että enemmän heittelee kamaa tuolta. Tosi moni kyllä pelaa silleen, että toinen pelaa täältä läheltä ja toinen on nimenomaan tuolla virittämässä noita valoja meininkiä, mutta no täältä tulee aika paljon riitekka. Moi, mä jäljellä jonkun verran noita startteja. 4. Okei. Vähän overalla meininkejä. Mutta katsotaan. Kiinnostaa, että minkä verran jengi pelaa tätä Vanskua ja miten tuo Denytä nykyään. Totta kai nyt on paljon kattonut, mutta silleen paljon tyylejä. Denytä Dotaa saa damagea utilityillä ja saa tilaa kautta entryjä. 3B-staatti. Ei syväsavu basesta. Tuntuu, että toi on kuitenkin aika meta, että jengi heittää tätä syväsavua tuolta. Vicaria käy varmaan, Vicaria käyttää niin itse näin katkamat, niin sitten näille jää fulkamat P-pelaajille. Syväsavu lähipoltto. Tämä on vähän niin kuin tämmönen kamasäästöerä. No näitä nadeja nyt pitää, kaikkien pitää osata nää. Onko tää normiheitolla? Juu. Jengi pelaa aika paljon silleen, että joko bossilla on kulma tähän, tai sitten tässä on antivalos valmiina levittää tosta kontaktista. Niin sit jengi heittää nyt kyllä noita nadeja. Täältä oli toinen linari jotenkin, ja sitten nyt tää oli tää toinen. Tohon. Aika helppo muistaa. Tossa on tommonen vähän niinku syvennys. Ja tossa on tommonen tummempi läiskä. Ei oo kyllä vaikea muistaa. Pitää heitellä. Oho, Xantares vähän töhöilee. Toi nade ei varmaan pitänyt mennä tolleen. Onks tääkin joku linari? Eikä sillä oo CT:stäkin joku tommonen? Ei. Voiko olla? Mitä? Miten se oli heittämässä tätä? Tälleen vai? Ei oo totta. Voiko tästäkin heittää tolleen? Vähän ylemmäs vaan. Kyllä se vaan tohon osuu. Miten se oli heittää tätä? No toi olisi taas niin korkea, että... No on tää tähän hyvä. Onko tää tarkoitus, että jos tässä on? Jengi boostaa sitä. En mä mitään muuta keksit tosta. Saaks tää tarpeeksi pitkälle, et se menis tonne muurille asti täältä piilosta? Kyllä se vähän korkeaksi jää. Joo. No, se joka tapauksessa menee tonne se nade. Maier oli 2 hekiä tohon. Ai että kun on kivan näköistä. Käy puottaan tonne vissiin ensin. Joo. Keräilee vaan tonne 2 nadea. Toi menee tohon toiseen positioon. Täällä on, no nyt tässä on just tää settari, mitä Niko on tossa boostin päällä, ja tuo jo pitäis olla antivalos tuolla, just toi. Niin sit se, joka on antivalos, niin sille tulee heki päähän tosta toiselle. Tätähän tää on tää Infin B-puoli, et kumpi vaan voittaa enemmän, tekee enemmän damagea nadeilla. Hetkinen, miksi tää on tältä puolelta? Joutuu liikkumaan. Ei huono, ei huono. Sitten vaan kertellään savui. Nui. Aloitetaan edustalta, täältä ei saa numerot ja joutaa pelkään B-tä. Käytetään ennakolla vaan tosi paljon kamaa joka paikassa. Kellos 20 sekkaa, savut hälvenee, B-llä on ei kamaa ja Majeri ei mölly. No toinen kommittaa, toinen pelaa tuolta, Majeri on saanut möllyn vastaan, Vemp tulee A-presenssi, niin sit Majeri vaan jättää. No.
Siinä nyt. Ei nyt mennä tuohon A-puolustukseen, mutta ehkä vähän jäi passiiviseksi toi. Erä numero 2. Nämä on kivoja juttuja. Tässä ei ole syvää savukaan, niin sitten tehdään tää mutta samaan aikaan. Hei, nyt oli kiva. Sammutus, tuleeko tää juoksusta sammutus? Joo. Tuohon vaan ite ottaa sammutuksen. Syvä mölly, puuheki ja valo. Sitten samaan aikaan nää tekee tän midi-pelityksen. Okei. Tää oli oikeesti aika kiva. Kuinkahan tarkka tää valo on? Voiko tätä vaan heittää tonne suurin piirtein? Joo, se on tonne yli vaan. Meneekö tää liian pitkälle juoksee? Mä mietin, että räjähtääkö tuo omien naamuille sitten. Se varmaan riittää, että tolleen hiipii vaan. Kun tommonen varmaan aika hyvä. Tämähän on tärkeä, että tää olisi palaus, jos tää tähtää tätä. On tää loppujen lopuksi aika tarkka. Toi oli tarpeeksi pitkä, mutta ei se kaukonäyttely ollut liian lyhyt. Tosta vaan se, että toi valkoinen näkyy ja hiipii varmaan tohon varjoon. No nyt on jo liian pitkä. Olen pari askelta hiipii. Toi on varmaan aika täykky. Oh. Ai. Toi on aika tarkka, koska siinä on omatkin koppaata. Lähtisiköhän tolleen tuplav-hyppyheitolla? No ei mitenkään. Tommonen yhden askeleen kävely takaseinästä tohon. Siitähän se on. Joo. Voi tehdä helposti myös silleen, että heittää vaan, tekee tämän perus A-pelaukset, polttaa tuonne alamidin, mutta sitten 2 menee tänne, sitten tulee toi valo. Se ei tarvi lisää tätä juttua, mutta tää nyt on tämmönen tiimipelaus. Todella kiva. Vähän variaatio, noita tommosia juttuja näkee aika harvoin. Tai liian harvoin mun mielestä Infis. Mun mielestä liikaa se on sitä, että heittää syvää savua koko ajan ja sit vaan juuretaan. Pitää tarkistella näitä kamoja nyt tässä alkuun, kun... No kai se on sitten tää, mitä heitetään nykyään toho. Mut mä en oikein tiedä, onks meta enää heittää tätä. Et se levii niinku molempiin. Kun näinkin käyttää nyt Katsotaan vähän miten nää... Hei, noita kamoja muuten vois kattoo ennen kuin lähdetään pyörittää. Tää kaikki savut. Joo, nää käyttää savua. Nää heittää tosi paljon juoksusta tätä, siis yllättävän vähän tätä. 54 pinnaa vaan aseeristä. Se on mun mielestä aika vähän. Tuntuu, että jossain vaiheessa oli silleen, että sitä heitti ihan aina. Mut joo, nää ei käytä tätä ollenkaan tää syvää savu. Okei, aika mielenkiintoista. Toi on ehkä vähän muuttunut toi meta. Mut joo, normi syvä savu. Lähipoltto, puupoltto. Syvät nadet. Tää on kyllä hyvä silleen, koska se ajuri on about silleen, että kun heittää nuo molemmat möllyt, jengi tekee just tätä, että ne räjäyttelee ja venaa. Sit kun noi möllyt hälvenee, niin sit tulee se valopoppi. Karri virittääkin tuolla valoa. Niin sit nää heittää vähän niinku ennakolla nonne savun taakse noin nadet just. Vähän niinku counteri siihen valopoppiin. Tekee ihan hirveet damaget noilla. Mä nyt tarkastelen ihan kaikkia, eikä mua kiinnostaa, että onko mikään linari muuttunut. Joo, tää on ainakin heitetty. Ajaks toi asiassa? Ajaa. Toi on vähän lähempää, mutta kai toi on aika sama asia. Tässä vähän niinku annettiin Bansko. Tää on mun mielestä vähän outoa, miksi Vatsa pelaa tolle, että ne ei käytä mitään savua tonne, koska tässähän selkeästi nää ei ollut kommittaamassa, mutta kun täällä ei ole sammutusta, täällä ei ole tätä lähisavua, niin nää vähän niinku saa pelkästään näillä 2 möllillä ton dataa, että tuolla ei oo ketään. Tai täällä nyt voisi olla, koska ne poltti puun, mutta nää pystyy silti hyppiin tätä dataa. Okei, Xantares virittää jotakin megavaloa tossa.
No niin, tästä lähtee. Ihan älytön bätängi. Tää on vaan silleen vähän huono, kun jos tuolta autot levittää, niin se ei koppaa tähän. Ehkä tää on joku tommonen, että on hyppii tässä muurilla tälleen. Sitten kun se vihulta tulee valo, niin sit se pyytää ton valo. Sitten se levittää tästä muurilta vaan tälleen. Sit pois. Ei huono oikeesti. Kun tännehän tää koppaa kuitenkin. Ihan kiva. Pikkupelitys taas. Mistä oli? No tohon keskellä ja... Varmaan kovin tarkka. Ei se asu vaan tohon. Joo. Se oli helponäköinen B-haltuunotto. Okei, 3B-startti nyt vihu tulee tolleen käytännössä ryysin noilla kamoilla. Vakitus, mikä on nyt reaktio, lentääkö? No lentäähän nyt toi Majeri heki. Yllättävän vähän teki damagea, vaikka tässä oli 2. Noniin, sit lähtee näitä retake-kama meininkejä. Nyt olen kiinnostunut. Okei, nää heittää tätä valoa. Eiks tää nyt ollut se huonompi? Vai oliks tää semmonen, että tää valottaa tän? Joo, tämähän on huono valo. Ehkä toi on niin nopea, että kerkee heittää. Okei. Tää oli ihan mielenkiintoinen tää savu. Toho. Tää on niinku muurisavun tuolta. Tuo ländääkin semi nopeasti. Ihan kiva kombinaatio. Etteköhän tuo uudestaan tuon saman valon, millä toi Xantares levittää. Valo, savu. Se heittää ton toisen valon tonne vasemmalle. Okei. What is this? Onks toi nyt impavalo? Niin tää valottaa sit ihan tämänkin varmaan. Onko katto? Talteen. Leitti auto haltuunotto. Noin ja noin. Sitten toi levittää tällä valolla. Auto hallus. Pikku variaatiolla. Aika kiva. Tykkäsin. Niin, paitsi toi nettikohan näkee tosta boostista. Toi boost on kyllä full counter tähän. En mä tiedä kyllä. Toi savu on silleen vähän huono, kun se ei oo... Kun tämähän leviää tälleen. Toi silleen parempi... Eikö mitään vittua nyt taas? Mistä mä tuon heitin? Halo? Onko se tälleen? Joo, toi. Niin tää blokkaa ton positio. Se on käytännössä niinku samaa savua, mutta tossa boostissa ei vaan voi olla. Niin periaatteessa onhan pystys tekee vähän samalla tyylillä silleen, että Xantares heittää ite ton. Lentää se entry-valo, sit samaan aikaan kun entry-valo lentää toi, sit tää tippuu. Ja sit lentää, heti kun toi lentää se toinen valo. Ja sit se kleeraa ton. Periaatteessa voi vähän tehdä tolleenkin, kun toi nyt counteraa täysin toi boosti ton pelityksen. Joo. Variaatio. Sammutus ja syvät nadet. Ois voinut olla vieläkin syvemmät. Jengihän heittää aika paljon niinku näitä nadeja. Että nimenomaan käyttää ton sammutuksen, sit käyttää niinku tonne asti nadet. Kun aika moni aloittaa eriä nimenomaan niinku täältä. Et vaikka tossa on syvä savu, niin sitten, tai vaikka ei oo syvä savu, niin tää voi olla niinku valmiina pyytää omalta valoa tai just tälle virittää. Niin sit tohon tuleekin nadet. Sit samaan aikaan Aalta heittää parhaan lähellä tolleen. Niin sit tosta saa tsekällä tapoa silleen, että jos on tässä, niin tosta koppaa 30. Sitten näistä koppaa just jonkun 30-40 tsekällä. Voi saa entryn tolleen. Mut noi heitti vaan tolleen, niin noi jää vähän löysäksi. No enemmänkin siihen, että jos tulee niinku tänne savuun mönkiin. Ei huonot.
Totahan toi on paljon. Kierretellään noita nadeja rundi alusta ja sit leitti heitä joko autoritekkamoita ja sit noita mitä äsken näkyy. Tai sit vaan niinku säästetään kamaa vihun kamoista, käytetään savua tohon. Sitähän toi paljon tuo P-pelaaminen. Mutta olisi kyllä kiva nähdä semmosia variaatioja panskutaisteluita. Tuntuu, että se teet tosi vähän niinku tappelia tästä banaanikontrollista nykyään. Syvä savu. Olevat poltot. Aika perusreaktio, jos tulee tuo autosavu, niin sit vaan abortata toi bansku haltuotto. Noin. Kaveri kertoo, että niillä on 2 banskus ottaa haltuun. Nyt Sanders tässä savu instana ennakolla. Jep. Ja nyt rauhoittuu taas tilanne. Bossi Aalla. Oliko täällä ylimääräisiä kammoja? Sanders on vielä 1 nade. Niillä on ollut 4 nadea tuolla B-puolella. Ja Majerilla on savuvalo. Tuleeks? Ei kai, joo. Täällä on vissi joku linaari tosta Raksalta tohon normisavuun. Joo. Ei huono. Aika helppo muistaakin. Let's see. Okei, no tää nyt on tää ehkä klassisin setuppi. Että toinen virittää valoa ja toinen on just jossain uusilla tai kakkosilla. Oi vitsi, vuoksikin olisi ollut toi puulivalo vielä tuolla. Sanders levittää ihan vähän ennen tota. Toi on ihan helkkari hyvä, että rotaatella on aina noita valoja, koska se pystyy aina heittämään, jos oot uusilla, sä voit heittää uusien päälle valoja, tai sitten jos sä oot täällä kakkosella tai ykkösellä, niin sä saat näitä puulivaloja, tai CT:ssä, sit puulivalolla vaan levittää tänne vastapalloon. Tää menisi periaatteessa täydellisesti. Nettiko koppaa ton Majerin valon, millä Sanders saisi tohon ilmaisen, ja sitten tulee ton Voxikin valot puuliin, millä se saisi tähän nää duelit. Tää on helkkari hyvä setuppi. Ehkä pieni hökälöinti, mutta tää oli kaunis. Onkohan tää linari muuttunut vai onko tää samanlainen vieläkin? Toi Majerin valo. Let's see. Okei, on tää vähän erilainen. Niin heittää jonkun verran täältä sitä. Mites tää ottaa tohon? Aika randomisti tässä. No johonkin tähän vaan. On tuo ehkä silleen vähän parempi, kun tuo tulee vähän niinku enemmän tuolta seinän takaa. Vähän niinku silleen, että niinku toi näkyy tuolta suurin piirtein sit tohon vaan. Erittäin kiva. P-lukotus siitä. Saisiko nyt pansku haltuotto? Syvä savu. Toi on kyllä aika perus, siis senkin käyttää tätä meta-sammutusta ja autosavua, niin sit toi vaan niinku annetaan. Et nyt periaatteessa vaan pelaa aikaa tolla. Vähän nadea ja sit uutta muurisavua sit vaan rauhoittua tilanne. Sitten kaveri saa ton banskun sillä, mut niillä kestää niin kauan aikaa retake kattoo, niin tuo on aika perusreaktio mun mielestä P-pelaajilta. Oh. Pikku pelitys tuolla A-puolella. Boilerin valo ajurilla. Oi kun mennästi pahtaa. Xantares on kerinyt kääntää tossa vaiheessa tonne. Majerilla on Kageren mukaan tossa savu, eiks niin? Ei oo tossa, mut Xantaresilla taisi olla se, että vissiin CTC. Jep, Xantaresilla on savu, se kääntää Aalle tosta, kun tulee kunnon taistelut. Jättää savun tohon. Ja kääntää tonne. Ja nyt se on ennakolla täällä. Ilman tää rotateen, niin tää olisi ollut aika eri kierros. Nyt Majeri pitäisi käyttää se savu. No. Ehkä olisin halunnut kuitenkin, että tossa vaiheessa, kun Aalle ei kuulu mitään. Nyt kun Xantares tappaa toho, niin nyt pitäisi lentää se Majeri savu instana toho. Eikö se puuttunut sitä, kun tästä taas näkyy, kun mä en luota tähän huriin, kun tää yleensä bukaa. Kun tossa näyttää, että se oikein pysähtyy, se kääntyy tohon. Eikö se? No, en tiedä, mutta ainakin mun mielestä olisi pitänyt puottaa Xantareksen savu tohon. Ja nyt kun Xantares tappaa tosta, niin nyt Majeri olisi savunut tohon, ja siellä olisi ollut taas P-lukossa. Toki tässä nyt olisi voinut tappaa yhden, mutta tässä on taas riski. Nyt menee 2v2, ja nyt on Terolla jo kallella. Se oli mun mielestä vähän niinku itelle hävitty erä mun mielestä tossa. Toi olisi pitänyt voittaa kyllä NS-normi-reaktioilla. Okei, 3B-startti. Saataisiko nyt joku agro? Tulee taas tää
Metale ykkössammutus. Mistä toivo? Okei. Tää hyvä fallenivalo. Pienellä variaatiolla. Tonne vaan. Ei oo varmaan edes kovin tarkka. Näkee kyllä ihan kilometrin päähän to. Mihinkähän tästä olisi niinku paras heittää, että sitä niinku näkisi mahdollisimman vähän. Jos miettii... No katsotaan, varmaan tulee jotakin. Mä veikkaan, että jengi on nyt kräkännyt tohon aika hyviäkin valoja, mutta toi oli kyllä... Ei ehkä paras mahdollinen valo kuitenkaan. Nyt painaa Voxikki B:llä. Onko A:lle päin reaktio? Onhan se instana. Mun mielestä Vicari pelasi ihan oikein. Savutti tohon ja sitten vaan pelaamaan tosta savusta pari muuta kun lähtee. Jotta off-angle tuolla saa yhden ja pelaa pysyy hengissä. Just noin. Ja savu vastaan. Kaunis erä oikeesti. Tänne vähän ylirohkea banskutyöstä tuolla. Vähän tökitää. Pelataan tosta autosta. Sitten Voxikki saa tonne hyppyyn tai mä tiedä mitä tossa kävi. Varmaan näki tosta savu yli. Ja sit Vicaria herellä tähän reaktio. Tää oli kokonaisvaltaisesti ihan kivasti työstetty erä. Vaikka ei tässä nyt mitään kauheita pelitystä tuolla B-puolella ollut. Taas tää perus. Nadet vaan tonne katsotaan, jos tehtäis vähän damagea. Nyt kävi kyllä vähän ikävät. Alexandros ottaa ite ihan hirveet nadet tohon autolle. Okei, Majeri nyt heikkona, niin nyt ne vaihto tälle että Vicaria tuli B-puolelle. Majeri ottaa bossi. Mun mielestä ihan hyvä reagointi. Nyt on vaan tosi passiivinen erä, että kaveri saa No, mun mielestä taas Majeri pelasi ihan fiksusti. Mölly vastaan nyt saa kuitenkin tän puolen haltuun. Okei. Voxikin lähtee pikku kamlilla tonne B:lle päin. Nyt on kyllä ihan väärä riidi. Toki Jotta on kyllä nyt tehnyt miehen työn tuolta ja syöntänyt infot tuolta talosta. No, kyllä kai se näinkin voi voittaa se erä. Jotta kyllä pelasi hyvin to. 2v4 pitää mennä, eiks niin? Ja 1v1 lopulta, mutta Santares hoitelee. Ei mene mitään ihan hirveitä variaatioita. Se oli se melkein ensimmäinen erä, se oli ihan kiva. Okei, no nyt. Voxic, pikku pelaus. Midi muilu semmoista vaan läpi kuivana ja aika rohkea veto. No, tänne piti olla kyllä varmaan toi savu, patsesavu. Se nyt 6. Oho, nyt kävi työtapaturma B:lle. Toi on kyllä hyvä toi sammutus, kun toi just sammuttaa se ykköspolto tai se lähipolto, niin sit sä voit mennä just tosi nopeasti valolla tai sit vaan kuivana hakkaan. Tässäkin jos olisi tullut valokin, niin tää duelihan nyt on Majeri semmonen, mikä sen pitäisi voittaa. Toki tommonen off-angle kuivana kun tulee. Mut sit tuohon pamahtaa se valo instana, niin toi on hyvä juttu Terolle kyllä. Siinä vedettiin vähän nyt nenästä P-pelaaja, hyvin simppelillä jutulla. Syvä savu, ryysiheki, tosi hyvä nade. Okei, Majeri säkkistartti, tätä ei ole vielä aikaisemmin nähtykään. Okei, ihan älytä stuntti. Tykkäsin. Tämmösen juttuja voi tehdä, kun näet 3 startteja B:lle. Ei nyt on joku linaarivalo. Yrittää jotakin eri valoa tällä kertaa. Olisiko tää parempi? Voiko olla tää valottaa niinku tähän? No onhan se. Toi on ihan hyvä tolleen, nimenomaan kun mennään tolle leittierästä, niin sit se on tohon muurin taakse tommonen HR. Niin se on niinku, joo, tuo nyt olisi aikaisemmin helppo muistaa. Toki tännehän tää nyt on silleen huono valo, että nyt näkee kauan. Ei tätä loppupeleissä edes näe ihan hirveän kauan. Toi on mun mielestä aika hyvä valo. Ei tää välttämättä edes tajua päistä. Toi pitää ottaa talteen. Tääkö on sitä aitoa nörttiseskonta? No tää on just sitä. Tää on sitä perusnörttäilyä. Täältä haetaan vähän uusia kamusteita ja tips and tricksejä ja lähinnä opiskellaan metaa, miten tää nykymeta toimii.
Mua kiinnostaa isosti tämmöistä niinku mitä juttuja voi tehdä ja kun CS on silleen ihan helkkarin kiva peli, kun kaikki counteraa kaiken. Aina kaikkeen on joku ratkaisu. Niin sit just miettii kaikkia pelauksia ja sit katsoo vähän, että jos joku keksii jonkun uuden jutun, sit se tulee metaan, niin sit kohta joku keksii jonkun jutun, mikä counteraa sen, ja sit taas joku keksii, mikä counteraa sen seuraavan jutun. Tiedättekö mitä mä tarkoitan? Toi on niinku se, jotenkin se, mun on pakko havainnollistaa tää. Nyt hypätään vähän raiteilta, mutta nyt kun mä pääsin tähän, niin siis mä voin, mulla on täydellinen esimerkki, miten mä havainnollistan ton, mitä mä sanoin. Öö, hetkinen, tähän noin. Niin, tässä on nyt hyvä havainnollistaminen. Eli kaikki tietää, että tää on nyt se ikivanha meta, että kaikki tekee tätä. Eli heitään basesta monsterisavu A-pelaajalta, että B-pelaajalle jää savuja, minne ne voi riismokea, eiks niin? Tää on nyt se normi juttu. Tää oli se lähtökohta. No sit keksittiin tämmönen juttu, että okei, että jengi heittää basesta, niin me voidaan denyä se tällä. Heitetään tolleen. Noin, niin sitten jos koittaa heittää tätä savua täältä, niin sitten käykin tällä tavalla. Noin, se ei enää onnistukaan. Nyt täällä ei ole sitä monsterisavua. Okei, no miten me tää counterataan? No sit keksittiin instasavut. Ai niin, no, mulla ei ole sitä refragi. No kuitenkin, tässä on 5 spawnia. Kaikista 5 spawnista lähtee instasavu. Ja tässä nyt on esimerkiksi joku 1 spawni, mistä voi heittää, sille ei tarvitse juosta tähän. Niin sit se savu ländää nopeammin, että tää mölly kerkee ländää. Eli nyt on vähän niinku taas counterattu tää mölly sillä, että heitää instasavu, että se osuu tohon ennen kuin tää kerkee ländätä. Okei, no hei, mitä sit keksitään? No sit seuraavaksi keksitään, että miten saadaan nopeammin heittyä se mölly. Eli tää oli nyt se ensimmäinen mölly, mutta nyt jengi on kräkännyt, että tätä voi heittää täältä spawnistakin. Tässä mulla ei taaskaan spawneja, mutta tässä on näitä laitaspawneja. Niin täältä pystyy heittämään tyyli, olisiko jossain tässä spawni. Niin jotenkin tälleen, ton saman mölly. No aika lähellä ja mulla ei sitten tarkkaa spawni. Mutta toi on vähän niinku instasammutus, niin nyt se ajuri on taas silleen, että se kerkee ländää kun toi ländää nopeammin toi mölly. Ja sit vielä, tähänkin on nykyään taas keksitty counteri, vähän niinku 5. counterin counteri. Niin nykyään jengi heittää täältä monsterisavua tälleen. Et se kimpoo täältä alhaalta, tuolta. Niin nyt ihan sama mikä mölly tähän lentää, niin se ei niinku sammunnu, kun se lentää tosta alhaalta. Hoksatteko mitä mä ajan takaa? Että aina on joku juttu, mikä on meta, mutta sitten se counterataan jollain, sitten siitä tulee meta, sitten se taas counterataan jollain, sitten siitä tulee meta. Tässä on niinku kiteytetty, minkä takia mä rakastan niinku katsella demoja ja niinku yleensäkin opiskella CS ja pelaa CS. Kaikkien on aina joku counteri. On tässä vielä pari erää Auroralta, sitten hypätään tohon, mikäs mulla oli toi toinen jengi, Mongols. Sentsun työstöön lähinnä fokus. No nyt nähdään tuonne ihan kunnon taistelu. Onko tää nyt se ihan normifalleni, vai onko tää vähän niinku... Katsotaan. Tää on näin oikeelta. Onks toi hyvä? Kai toi nyt on. Ja olettaa toi nyt on tuplaklikillä. Ei tää voi tälleen, ei mitenkään. Toi nyt on se NS-normi, mitä tosi moni jengi heittää, mutta onko toi nyt sit parempi? Kai toi nyt on, kun toi heittää tota. Ehkä ton näkee sit vähemmän. Kyllä tuo aika kauan näkee. Joo. Ei jäädä jumiin, mutta pitää tarkistaa. No 4-4 kuitenkin. Tää on mun mielestä fiksu juttu. Bossi heitteli valot, menee tämmöiseen vähän vaikeaseen tilanteeseen, niin sit vaan installa rotate Aalle, jättää bossin tänne. Nyt olettaa nyt Aalta tehdään joku muuvi jossain kohtaa. Eipä tehdä.
ihan full stackiksi jää, ja nyt onkin sitten tilanne, missä Voxikin pitää ottaa ihan vähintään yksi. Ja säästämään. No on vähän semmoisia tilanteita, missä mä haluaisin nähdä CT:ltä jonkun pelauksen. Kyllä nyt siis, aina sä et voi puskea. Tiedätkö, aina ei voi tehdä sitä, että vaan lähtee puskemaan, ja siihen alkaa olla jossain vaiheessa jengi hereillä, mutta tiedätkö, tää on nyt ensimmäinen kerta, kun jäähän tämmöisen tilanteeseen tässä pelissä, niin kyllä mä olisin ehkä halunnut nähdä jonkun agro, niin kuin leitti talopusku, leitti edusta työntö, tai jotain. Tää on tämmönen vähän niinku full gamble, että nyt Voxikin ottaisi tuolta niinku paljon härkää. Tää on aivan mahdoton tilanne, kun tullaan tämmöisellä hyvillä kamoilla. Vähän olisi ehkä tos halunnut aktiivisuutta nähdä. Nyt tähän tää setti, mikä oli aikaisemminkin. Saa leittiauto haltuun. Ai että kun pyörittää kivasti. Ei tässä nyt oikein niinku koko erän aikana saanut kunnon dueli ja muut. Joo, edusta saa haltuun, ei siinä. Niin, tossa oli vielä toi Xander setti ton möllyn tohon vielä, sit tulee tää sama setti. Jollain 4 valolla levittää tonne. Ai vitsi. Tää on kyllä kiva, miten pyörittää tätä B-puolta. Koko ajan vähän niinku omis käsissä toi rytmittää ihan täysin. Tero joutuu koko ajan niinku penäällä ja miettii mitä voi tehdä. Sit savu vastaa, tulee kamaa, tulee nade, tekee 50 makea mölly vastaa. Rotate tulee, onko vikarilla valo. Ei ollut tällä kertaa valoa. Koko ajan ihan niinku koko ajan askeleen perässä tossa niinku Tero-puoli. Ryysi heki valo. Tähänkö joku leitti meininki tähän? Oho. Tulee Xandrekselle vähän hekiä niskaa. Tota möllyä jengi käyttää tosi paljon. Heittää vaan kimmarimöllyä tonne, että vähän niinku hidastaa. Tässä on ollut näköjään leitteräs ihan rehti niinku B-trappi. Voxikin bossi on kova luotto. No kyllähän se vaan toimittaa. Ottaa 2 ja eikö ottis 3? Otti 3 tuolta. Aurora tykkää tehdä tota, että ne vähän niinku gamplee vaan tommosissa vähän erikoistilanteissa. Mutta on aika vaikea riidaa. Ai, nyt käy toi, että ei saa tarpeeksi nopeasti kamoja vastaan, niin sit vaan ajellaan yli. Tota varten tarvii sen leittimölly aina, että jos jää tolleen valoihin, että jengi lähtee raidaan, niin sit tässä saa aina se mölly ja sit hakkaa sen möllyyn noin vihut. Tätä tykkää tehdä tosi paljon Aurora. Tuolta möllyy, sit tulee just tää muurisavu valo. Kivasti pyörittää. Katsotaan vähän sitä Mongoltsia. Mikäs näistä onko se The Mongols? Onhan se. Katsotaan nää alkuun, tää taas kiinnostaa. Nää heittää tätä yllättävän paljon. Instaspawneista. Pitääkö nää fiksaa nää instat? Näillä on tosi, siis näillä on melkein joka spawnista insta lähellä näitä. Muut sinne on vähän fiksannut näitä. Tuntuu, että toi ei ehkä on niin meta ehkä kuitenkaan, mutta yllättävän paljon. 36 pinnaa aseerista kuitenkin lentää, niin mun mielestä se on aika paljon. Syvää savua, 41 pinnaa, vähemmän syvää savua, entä toi Aurora. Melkein saman verran tulee fatseja ja syvää savua. Ihan mielenkiintoista. $18 pinnaa autoriitekki, tuleekohan täältä savua? Näinkö te läheskään, toi Aurora heitti tosi paljon täältä, ne on käyttänyt kahdella erällä noita. Okei. Siinä vähän overall. 3 B-startti, Sentsu oli näillä, hetkinen. Onko sä vaihtanut positioon? Nimittäin mun lukee tuossa, että Sentsu on sut tuo B-agro-pelaaja. No, ei se nyt katastrofi oo. Mutta seurataan nyt tilannetta. Bossi säkeille. Aika hullu juttu. Nyt Sentsu kävi jo tuolla. Miten nää pelaa tää niinku? Katsotaan. Nyt on niinku Blitz ja Tekno nyt ois täällä. Ei ne on vissiin vaihtanut noita mestaa. Sentsu on nyt toi Rotalte rifle.
Ai. Käy se pahin. Tätä ei saisi ikinä käydä. Että toinen kuolee sille, ettei saa kamaa alas. Nyt Blitzi on käytössä 1v3 joka kerta ja tää on aina teroreagointi. Ahaa! No Blitzi pikku muuvit. No, tän piti olla terokierros. Ei ole nähty hirveästi juttuja vielä B:ltä. Aika tolleen ruikkaustyyliä nyt pelattu. No yksi erä oli bossi siellä säkeillä. Hei, tossa näkyy nyt toi. Tätä mä oon ehkä jopa enemmän nähnyt. Pitää nyt vielä katsoa tää linaari, kun oon unohtanut tää. Tätä on ehkä jopa helpompi heittää, kun ei tarvitse kiivetä tonne päälle. Tohon väliinkö se heittää? Tää on aika tarkka loppujen lopuksi. Onks tohon ja tohon ehkä? Noin. Ei tää ehkä niin vaikea oo, mutta aika tarkka tää on. Tohon. Sit tohon ja päästään irti tossa puolessa välissä. Eiku, perhana. Alareunahan se onkin. Ei ymmärrä miten trigonometria toimii. Tosta tohon puolen väliin. Ihan kiva, ihan kiva. Alhaalta noi kamat. Okei. Onks nää hyvät kamat? Nyt pitää taas mennä tutkimaan. Tänne nyt ei varmaan edes saa tää möllyä, et eiköhän tuon No joo. Let's see. Tää pitää kattoo nyt miljoonannen kerran taas. Okei, mä otin väärästä kohdasta sen vaan sit. Niin toho. Siinäkö nyt se on? Joo. Nyt näyttää oikealta. Nyt tähän jää se muudu, eiks niin? Kyllä, nyt on kiva. Nyt on kräkätty. Mulla puuttuu niin paljon nyt infikamoja, niin mä vaan katon näitä kamoja koko ajan, kun tarviin noit. Taas Teknolle käy kyllä ikävästi. No ei vaan sais käydä ikinä. 2B:llä ottaa sen rehdin tohon. Blitzi tekee taas niinku ihan järkyttävän duun. Ei ikinä pitäisi saa edes 2, niin saa 3 tohon. Pakko myöntää, että tää ei oo kyllä vakuuttanut tää Mongolsi CT toistaiseksi. Miksi toi näytti tolta toi äsken? Miks tolle? Toihan oli kiva. Toho. Ja toho. Nyt tolla voi levittää. Prrrr. Ja sit tosta voi savuttaa. Tai me voidaan savuttaa täältä, koska mehän osataan nyt tääkin. Voiko sä muuten kompottaa tälle? Heittää ton. Ja sit heittää... Oliko se toho? Oli. No voihan nää. No nyt nää on nää normi-riitekkamat. Mut tosi vähän. Miettikää kun monta erää me on katsottu CT:llä, niin siis ihan todella vähän näitä manskutyöstä CT:llä. Siis onko rehdissä ollut yhtään semmoista, missä oikeesti forsaan toi banaani haltuun CT:n toimesta? Tätä on niinku käytännössä 95 pinnaa eristettä. Nadet, insta-nade ja sit jotkut riiteikkamat ja sit kierretellään näitä savuja silleen, että sen perusteella mitä dataa A-pelaat saa. Sitähän tää on niinku joka ikinen erä ollut. Joka on vähän harmi. Mä haluaisin, että olisi vähän variaatio. Se on ärsyttävää pelatakin mun mielestä semmoista jengiä vastaan, ketä niinku tekee koko ajan vähän erilaisia juttuja. Tuossa Sensun bossi, tuplabossi setup, niin Sensu on pannut itse tänne B:lle. Uutista myyrille. Tämä. Ja jälleen riitekkamat. Tylsähköä peliä on tästä nähty. On muuten oikeesti tosi harvoin Infernon tuplabossi. Harvoin näkee. 4 edusta stacki vaan, kun Sensulla on bossi B:llä. Ihan kiva move. No joo, Tekno ottaa joutessaan 3 tosta. No, let's see. Tää on nyt vähän huono peli, kun tää Sensulla on toi bossi tuolla B:llä, niin joutuu... Tai pelaavat tolleen tähtää vaan. Tälleikö tää holviklearata?
leveäksi vaan bossin tähtäimeen kuivana. Nyt tää Sentsu on taas täällä. Ne on vissiin aika tosi vastavaihtanut. Kun nyt tää Sentsu pelaa tätä B-puolta. Ja Blitzi on Aalla. Liidu on Aalla, okei. Se on aika harvinaista. Mun mielestä tosi monesti Liidu on tää B-kundi. Tää toinen B-kundi. Ei. Näin ei vaan saa käydä. Tässä pitäisi tehdä aina kun lentää nuo riitekkamat, on se, että lentää savu, lentää mölly, sitten Tekno heittää tonne puuliin valon, millä nämä molemmat levittää nämä kulmat. Nämä on nyt semmosia duodet, mitä Terot haluakin, kun mennään kuivana vaan levittää. Nämä on semmoset kamat, mitkä vähän niinku pakottaa ne tänne leveelle, sit vaan valot tonne ja sit levittää yhdessä. Tää on täysin se, mitä Terot haluakin. Mut Mongoltsin paskuuttaa ihan ehdottomasti. 90 bossi. Hei, Vansku haltuu. Ei oo monta erää nähty näitä. Hyvä savu lähimölly, syvä mölly. No tosi monella jengillä on toi, että jos toi ei suhaha, että toi ei sammu, niin sit vaan reagoidaan siihen, että ainut missä voi olla näiden möllyjen välissä, tai sit jos se ei levittele kulmiin, mutta mun mielestä tää on tosi hyvä reagointi. Syvä mölly katsotaan sammuu, kun jos viho ei sammuta sitä, niin sit vaan otetaan haltuun. Samaan aikaan edustalla tapahtuu. Siinä vaan levittää ton jälkeen. Okei. Sairasta. Ja nyt on yhtäkkiä 4 alla. No totta kai 4 alla, kun täällä on Vanskudata. Säkki starttaa kyllä yllättävän vähän, mutta silti jotenkin just sillä äärellä, kun siellä on säkeillä, niin tulee nää tuplaikit. Tässä kävi ehkä muut sille vähän tuurikin, jos katsoo oikeasti minkä verran noin starttaa säkeiltä, niin tosi vähän. Oho. Spinksiltä kyllä pelin voittavat muuvit, tai erävoittavat muuvit. Joo. Olisiko se siinä? Olisiko siinä Inferno ja CT-puolen työstöä? Sitten tutkitaan. Siis mä en edes tässä kattonut näitä prosentteja vielä. Mä en tiedä yhtään mitä jengi tästä lähtis työstä. Pistäis tohon, että Overpass Tero-puoli. Niin no joo. Tätä on tosiaan pelattu vielä näin vähän totta kai. Pitäisikö me ottaa joku semmonen jengi, mikä on pelannut paljon, jolla on ihan ok prosentti? Niin kuin M80, joo. Mitäs jengejä täällä on vastassa? Joo, no ei ehkä välttis. Spiritillä on noin 2 peliä, mutta mä oon tyylin kattonut ne molemmat. Mä ehkä sitä jaksa. Astralis 3 peliä. Vitality Rareata Tailu. Ehkä. Fnatic. No täällä on näitä hyviä tier 2 mittelöitä. Fnaticin Overpass 6 pelattua. Siitä voisi ehkä ammentaa Monte, mutta silläkin on taas vain 2 peliä. Naini. Onks Fnatic ja Naini? Täälläkin on näitä rehti tier 2 pelejä. Ota Fnatic ja Naini. Saa vähän tommoista tier 2 meininkiä. Ei oo aina tier 1 vaan. Full buy. Ei pitäisi varmaan mitään muuta. No näitä savuja vois kattoo vähän, mihin näitä käytetään. Rundi alkusavuja. No linkkisavu joo, totta kai. Okei, täältä käytetään vessasavuja yllättävänkin paljon, 20 pinnaa. Täältä asti käytetään muilua yllättävän paljon, mutta yleensäkin vessasavui joka toinen ase lentää joko läheltä tai kaukaa. Toi pitäisi lähteä. Evenisavuja. Oho. Toi meni varmaan rekalle toi yksi. Sanotaan. No joo, noita on vähän huono katsoa, mutta lähinnä näitä defaulttisavuja. Vessol. Entäs tää sammutus? 40 pinnanen. Olettaa nyt, että toi ovi menee rikki joka ikinen erä, niin jopa ehkä vähän outokin juttu, että noin vähän. Ja tätä sammutusta heitetään basesta vaan yhden kerran tuli heitetty. Jep, yhden kerran heitetty toi sammutus tuolta. Toi on kyllä kans aika hullu juttu. Aina täällä on tää dedicated, joka sammuttaa. Koska jossain livessä me puhuttiinkin sitä, että se olisi kyllä tosi hyvä, että A-kundi heittäisi sen sammutuksen tänne, niin tää mutkakundi voisi pelata täältä positiosta, tiedättekö? Että jos sulle sammutetaan tää mölly toho, niin sä pääset pelaamaan tänne silleen tämmösen angleen. Tää on nyt se ärsyttävä angle täällä mutkasklejara. Ylhäältä ja alhaalta voit pelata tää oikeasmän duelia.
Ja sit jengi heittää tätä polttoa, mä en oo tätäkään kattonut, mutta ennen sitä heitti jotenkin tälleen. Tuolla tyylillä kuitenkin, että se mieluusti levisi molempia. Niin sit sä voit vaan sillä omalla savulla sammuttaa tänne. Sit sä voit pelata täällä edelleen. Sä voit pyytää valoa omalta, sä voit haastaa oman kanssa täältä. Mut sun ei tarvitse tiettikö levittää kuivana täältä, kun palaa sitä, että sulle savua, sitten pitää vaan levittää täältä ja sit tossa on tähtäimessä. Jengi tekee jotakin näitä mutkahaasteja samalla. Entä toi mölly tulee toi valo, sit levittää tänne, vaan tossa on vaan avoimella vihu, kun tulee toi mölly. Faitista toi toimii 100 kertaa 100, kun tekee ton. Yksi tekee ton, ja sitten yksi virittää tän valo. Ja yksi levittää täältä. Saa joka ikinen kerta härkää tästä, kun sanotaan, että täällä asuu aika monesti kyllä vihu. Okei, lähdetään pyörittää. Lähdetään pyörittää, mitä nää on kokkaillut. Nyt katsotaan niinku kokonaisuutta. Katsotaan, miten nää pyörittää ase-eriä. Tää on nyt kiva kombo, mitä näkee tosi monen jengi heittävä. Että tulee mutka entry-valo, sitten tulee tää syvä valo, millä leerataan tää bossi-angle pois. Noin, tossa on toi mutka entry-valo. Tohon ja tohon keskelle. Olettaen normihyppyheitto. Eli tää valo nyt on sitä varten, jos täällä on niinku leveänä tälleen, niin sit tosta voi levittää, tossa on toi sammutus. Ja sit tuolla valolla voi levittää. Ihan täydellinen tämmönen HR-valo. Yes, ja tota ei näkään. Ja sit se syvä valo. No se on aika helppo. Oven keskeltä tohon. Pitää vaan katsoa tää matka. Oliko jopa liian pitkä? Oli. Ei tarvitse kyllä kovin paljon edes juosta. Varmaan tommonen. Onks toikin liian pitkä? Kun tärkeinhän tässä on se, että tää on valois. Joo, toikin on liian pitkä. Pitäis räjähtää niinku tässä, että tossa ei voi olla sitä bossia tähtäämässä. Tai rifleä totta kai kans, mutta lähinnä toi syvä valo on sitä bossi-angleen varten. Siinä alkaa varmaan olemaan. Jep. Ihan yksi askel vaan. Toki jos ton tekee niin nopeesti, tää on toinen vaihtoehto, että tän tekee niin nopeesti, että toi palaa toi mölly tossa vielä, että käytännössä niinku ryysii tonne, että tossa ei voi olla. Niin jos senkin tullut läpi, niin sit se syvä. Ja tietysti jos toi on niinku ihan full ryysisetti, toi nyt oli leittierästä. Mut sitten tälleen, ja sit toi syvempi valo, niin olettaen tää valo nyt koppaa tännekin. Just näin. Että on vähän niinku siitä kiinni, kumman valo sä haluat. Jos sä meet leittiin, niin aina tää valo, et saata millin pois. Mut jos sä meet instana, niin sit tässä pitäisi palaa vielä. Ja jos tässä on se sammutus, niin se ei myöskään näe tästä, kun se joutuu sammuttaan tohon. Niin sit se voi olla vaan täällä, niin sit pitää tässä syvä valo. Niin kuin sanottu, kaikki on counterit. Kaikki counteraa kaikki. Mut se pitää vaan tiedostaa, niinku, mikä pitää counteraa missäkin kohtaa. No tosta nähdään Playmath-linari, se on näköjään vähän erilainen. Playmath heittää enemmän oikealle päin. No käytännössä sama, mutta vaan vähän oikealle päin. Mä oon niin tottunut ottaa se, että mä vedän tän koukun, mut ei tässä varmaan tarvis vetää silleen, että vetää tänne. No mä vetään niinku varmaan tälleenkin vaan. Jep. Tossa saattaa säästää vähän matkaa. Ehkä suosittelen ennemmin tommosta möllyä. Lähdetään tutkimaan. Vessasavu toi poltto on aika perus. Oho. Sypperi näköjäänkin oli aika helkkarin nopeasti tonne suoralle. Hei, mitä mä nyt näen? Nää vetää tripla boostia tonne. What? Onks mulla mennyt jotakin ihan helvetisti ohi? Siis tänne tripla boosti. What? Mulla on mennyt kyllä tää on mennyt täysin ohi. Tuolta näkyy tripla boosti tähän. Tuu mikään juttu. Aika sairas setti kyllä kaikin puolin. Joo. Nopea midi.
Tässä pitää olla kyllä toisen antivuodos joka kerta tuolla. No toki tää nyt näkee tuolta tällä kertaa. Linkki savu saa blokattua toi oviräjäytys, että jengi ei saa dataa, että linkistä ei voi tulla. Sitten 1 mutkaa ja 3 midin tosi nopea. Itse asiassa 4 midin tosi nopea setti. Tuo ei tainnut olla edes mikään lineaarivalo tänne korkea valo, vaan että saadaan nopeasti tänne midiin. Kuivana vaan bossin tähtäimen niinku rehtiä. Ehkä jopa vähän turha feistin näköinen meininki. Kyllä näet tätä syvää möllyä. Tää on aika musta tuntuu, että tää on aika harvinainen. Jengi käyttää tätä savu ja tätä möllyä enemmän. Okei, nyt lähtee B:lle joku megasetti. 4 valon posaus ilman... No leittiin tulee hevenisavu. Oh. Mites toi Jampo heittää? Heittääks toi tolle... Miten se heittää toi hevenisavu tosta portailta? Ei kun niin, tätähän käytti koussakin. Tähän portataan alareuna ja tohon vai? Mun mielestä sitä heitettiin tosta. Meneekö se tostakin? Meneehän se. Joo, tota heitettiin koussakin. Tuli flashbacki. Eikö siis ton ja ton nimenomaan? Onks tälleen? Onhan se. Siinä on fiksattu. No Grimsin valot pitää katsoa vielä. Olikohan nämä samat, mitkä oli siinä Artin videosta nää? Ei, nää on joku silmävalot. Eikö onko tää hyppyheitä taas ole? Vai onko? Ei nyt varmaan tonne kyllä oo. Voiko olla mukaan tämmöiset valot? Vissiin. Noin valottaa noin lähianglet ja sitten nää valottaa nää syvät anglet. Ihan rehti rundialusta valopoppi. Noi on kyllä kivoi. Tää on jotenkin Terolla tosi vaikea defaulttikartta työstää, niin noita on kyllä kiva nähdä pikku variaatiot tonne peille päin. Okei, 2 mutka alku. Tää on nyt tämmönen aika normisetti. 1 valottaa, 2 ottaa mutkaa, 1 olisi vielä linkissä, 1 midissä. Näillä on vähän niinku 2 defaulttia klassaa tästä. Linkissä ei oo ketään. Ja 2 pelaat mutkaan päin. Löytyy pikku kikkoja. Tohon liukumeen päälle boost ja sillä yllättää tohon. Jotenkin on hereillä vielä tohon suoraan akronkin. Ja sit kun lähdetään yksitellen hyytymään. No Syperi voitti duelin. Tää olisi tosi helposti voinut mennä, että Syperi olisi hävinnyt tää. Tää olisi mennyt 3v3. Alku kiva tässä on kuitenkin se, että tässä olisi voitu reagoida tosi nopeasti B:lle, jos täällä olisi saatu numeroita tai olisi saatu painetta. Ihan kiva. 5v3 ei ollut niin kiva, mutta toi alku oli ihan kiva. Okei, nyt mennään linkkityöstä. Perusmutkasammutukset, midi-paine. Tää on hyvä kombo, mikä on hyvä osa kaikkien noiden A-pelaajia. Toi savu ja toi mölly. Oliko se oli se alareunaa jo? Saa tän ärsyttävän anglen poistaa. Jos täältä levittää valolla, niin se ei voi olla tossa piilos. Ja tota vois spämmiä silleen joka erä. Oliks toi savu vähän huono? Joo, nyt se meni tonne syvälle. Se äsken vähän tökkäs. Tolleen toi savu. Syperi ihan itekseen juoksee täällä suoralla. Tosi outo juttu. No, se on sit B-reagointi. Instana parallipoltti ja valo. Toisaalta, jos oma pelaa ylirohkeat Aata yksin, niin tässä on kuitenkin tosi nopeasti P-llä reagoimassa. Periaatteessa mä nyt annan ton. Hyvä tulee instana nämä kaikki tarvittavat kamat. Tota mä fiilasin kyllä. Vaikka nyt on ehkä vähän höiponäköinen juttu tää alku, mutta silleen, että instana jengi tajuaa mitä pitää tehdä. Hyvät nadeet, hyvä hevenin savu. Mennään yhdessä rauhassa. Joo. Ei huono laisinkaan. Vessasavu baseesta, linkkisavu, sammutus. Tässä on tää 3 kore, mitä halutaankin käyttää tosi nopeasti. Okei, CT:ltä pikku variation, tullaan suoralta kimppuun instana. Se on oikeesti ihan kiva juttu.
Ha. Leivessä lähti niinku vaan hommiin täältä instana. Vanha kunnon nenävalo, mutta nykyään tehdään jotakin silmää. Vanhalla kunnon silmävalolla lähdetään tuolta läpi vaan ylirohkeasti. No juu. Oletus nyt tässä varmaan on se, että kun Sypheri kuolee, no itse asiassa tämä oli jo menossa aikaisemmin, mutta tässä kohtaa, kun 2 rifleä levittää, niin oletus on, että täällä on 3 aalla. Aika harvoin näitä settejä vedetään, itse asiassa tässä on 4 aalla tällä erällä. Aika harvoin näitä settejä vedetään sille, että 2 vaan tekee tän. Toki toikin voi olla ihan hyvä varia, tosta voi tehdä sen, että tässä on taas trappi B:lle ja omat vetää 2 tän jutun. Helpon näköisesti B aukeaa, totta kai kun sillä ei ole ketään. Tämmönen nopeampi suora defaultin tynkä. Tää on aina hyvä kalli, jos sä tiedät, että vihollinen bossi. Että menette tosi nopeasti, vähän niin ylirohkeasti, menette tälleen kuivana vaan suoralle. Koska ne on hyviä dueleita AKlle, mutta sitten jos täällä on bossi tähtävässä, ne on ihan friikille ja kiikarille. Hyvä trade, menee 4v4. Tää on hyvä. Sitten rauhoitus vaan, antaa kaverin tehdä moveja. Bymasi on puskenut näköjään monsterin 2. Nyt siihen pitäisi olla vaan hereillä. Plomeoff on hereillä. Tähtäilee tonne selkeä. Ja nyt pitäisi olla heti tieto, että B:llä on vähemmistö. Että niillä on B-infot, niin ne on kääntänyt A:lle enemmistölle, eiks niin? Ja nyt lähdetään linkistä B:lle. No lähettiin linkistä B:lle, mutta A pääsi ampuun kylkeen. Tosi pienestä kiinni, että olisi ollut tosi hyvä erä. Pääsee hyvän tilanteeseen 4v4, ollaan hereillä. Ja sitten reaktiokin oli vielä oikea, mutta Afro vaan pääsi yllättäen tosta A-pelaajana vielä kylkeen. Tää on nyt se normikompo, mitä CT heittää koko ajan. Nopea vessasavusammutus, taas linkki. Nyt ei tuu linkki savu tällä kertaa. Tää on mun mielestä kiva juttu Fnatikin pelistä. Nää tekee siis koko ajan juttuja. Et koko ajan niinku aloittaa eri tavalla. Välillä mennään 3 tänne päin, mennään nopeat suoraan, välillä mennään just niinku tässä mennään tupla linkkiin. Mut sitten taas monta erää oli semmosia, mitä mennään tupla mutkaan. Koko ajan vähän niinku variaatiolla noit defaultteet. Mitä mestaa niinku mönkitään tai otetaan haltuun niinku ensimmäisenä nopeasti. Toi on mun mielestä hienoa. Toi on tosi vaikea pelaakin CT:lle. Toi oli muuten hyvä reagointi tohon. Defaultin päälle boosti, saa Grimtsi yletettyä tohon linkkiin. Okei, Playmef. Montako tappoa Nadella voi tulla yhteen erään? Koko ajan vaan Nade tekee damage. Nää käyttää näköjään tää syvää möllyä yllättävänkin paljon. Tää on kyllä niin outo linaari. Afro heittää tossa... En mä tiedä saaks tää edes muuten. Mut tosta niinku tosta penkin päältä Tuo on jotenkin tosi outo. Johonkin niinku... En mä tiedä mistä se otetaan, mut... Jotenkin tolleen se menee. Tää vaan saa tarpeeksi pitkälle. Afrot ihan helkkarin kiva pelit. Jos laittaa tämmösen vähän pidemmän savun tohon, saa turvaa linkistä. No ok, mä oon kyllä linkis. Mut jos olet saa yhden kudin tosta, vaikka oppaas valo, niin pääsee pakittaan tonne savuun. Kaunis entry bossilta kyllä. Mut taas variaatio. Nyt yksi midis rohkeasti, yksi linkis. Nyt ollaan taas B-llä enemmistöllä. Oltiin valmiina vetään B-lle, mutta nyt kun omat hyytyy näin nopeasti ja sitten tulee vaan ennakolla mölly vastaan, niin ei ollut eikö tässä savu tuli vastaan, joo. Asuvulta kiva pelitys. Ajurilla linkkivalo ja Grimtsi aivan paskaksi tohon. Kivasti pyörittää kyllä Iberian Soulit. Koko ajan pientä variaatio. Nyt on tupla linkki, mennään nopeammin sieltä. Mä tulee mutka. Nyt nää on valmiin pelaamaan molempiin suuntiin. Sitten tulee täältä tää normikombo. Savu ja varmaan polttoky. Vai mennäänkö vaan valolla? Mennään kuivana, okei. Vai oliko bossista dataa B-puolella? Ei edes ollut. Ehkä se on tänne sen polton tai valon vielä heittää, mutta ei se mitään, ei se mitään. Taidaanko nopeasti tarkistaa toi, että meneekö tää nyt samalla tavalla? Jaa. No, ei auta kyllä lähteä kokeilemaan. Koska se tolle.
vähän pitkin. Ei tarvitse ihan tolleen mini-hiipiminen ottaa tohon. Tästä lähet nyt saa helposti tälleen nää kamat, että tolleen toi penkin reuna näkyy. Tolle. Ja sit tosta korkeammasta vaan alaspäin vähän. Kiva kombinaatio. Linkistä Endrys, Normi vessakamat yhdessä työstävän midi. Ollaanko hereillä suoraan? Pommi täällä itekseen. Mut Syppärällä kuitenkin hereillä tähtäs sinne päin ja vähän itekseen toki. Tää nurkkisavu nyt. Tätähän nää käytti tosi paljon. Joo, toi on ihan sama mitä käytetään. Eiks täältä nyt oo? Onko se tästä? Oliko se jotenkin tälleen? Joo. Muistin ton vaikka en oo ikinä heittänytkään. Ottanut vaan kun tosi monesti jengi heittää livees tai livees kun nois pro-peleissä pitää selostella. Toi on kyllä ihan hyvä painesavu. Tosta voi vetää Aalle tosi helposti. Käydä ton savun turvin niinku kyllä. Tähän tarkoitus on se, että bossi ei voi olla tässä. Tää on aika normi angle kuitenkin bossille. Tää. Tai sitten tää. Niin saa noi anglet tuolla savulla pois, pääsee lähemmäs. Ja sit semmoisiakin se tarvitsee aika paljon, että tässä on rifle. Ja sitten just niinku bossia taas defaultis. Niin sit tolla savulla plus sitten, jos mä demonstroi, niin noin. Heti kun toi savu ländää, noin. Ja sit vaan tonne oikealle valo. Niin sit nää omat voi tulla niinku tälleen levittää tän valon turvin tälleen. Sitten meillä on niinku hallus tää, voi käydä kleeraan tonki. Sitten tästä voi vetää niinku tavalla paineena, että mennään B:lle linkistä vielä. Tai sit voi vetää just AX:een normisti. Vieläkö muistaa savut? Tero Mölly levii tohonkin. Ei huono, ei huono. Otetaan vielä muutama naini erää tosta, sitten lähdetään kattoo sitä vodi. Aloitetaan taas Grenadis. Mitäs prosentteja täällä on? 10 pinnaa enemmän vessasavui. Se on niinku selkeä. Linkkisavui. Joo, kuitenkin tolleen perus joka toinen aseerä. Sammutuksia 70 pinnaa. Tässä muita savuja me tarvitaan. Oikeastaan lähinnä noin tonne ehkä mitkä kiinnostaa. Näkin heittää tosi vähän vaseesta linkkisavua. Mä oon tosi yllättynyt. Tätä käytetään siis. Tuntuu, että tää on vähän niinku ollut kaikin semmonen meta aina, mutta jostain syystä kumpikaan näistä mun jengeistä, mitä mä oon kattonut, niin ei käytä tolleen. Nää heittää vaan ite tätä juoksusta. Vessasavu, linkkisavu, mutka. Aika kiva. Mölly tupla hekit. Pelaa tuon mutka ryysin pois tolla. Ja tuolta nimenomaan toi nade. Aika kiva, aika kiva. Miten lähdetään ratkoon? Hiisi, no tää on ykkösase, niin nyt varmaan olettaa, että ei oo bossia, niin menee vaan kuivana, levittelee suoralle. No, Krakenin saa semi rehtidueli, ja ehkä Tero haluaa tommosen duelin, kun tietää, että ei oo bossia. En syytä tosta kuitenkaan. Varsinkin tämmöisessä vaikeassa kartassa. No sit vaan leittiin B:lle. Nää on varmaan niitä siihen säkin keskelle alareunaan valoja. Sitten näitä heitettiin ainakin aikaisemmin. Ei ollut keskellä, oli tänne vasempaan. Onko toi paremmin tuohon keskelle? Varmaan aika sama. Ajaa varmaan asiansa, tai sama asia. Se oli aika mahdoton tehtävä. 4v5 toki on aina vähän vaikea kallata. Let's see. Faveni käy ite pottaa sammutuksen. Möllysammutus, linkkisavu, 3 midi defaultti. Favenin B-pelane kääntää näköjään 4 midi. Nyt on se bossiangle täällä. Itse asiassa mentiin vielä pitkällä hyvällä valolla. Haltserkki ampuu vaan valoista. Tää oli vähän UL. No nyt on bossi instana Haltserkki kääntänyt B:lle. Ai et. Pelaspa hyvin.
IT:llä on data Aalta, Haltserkki on ennakolla peillä. Nyt oli kyllä Haltserkin kierros. No, 3. ei sentään, mutta olin sanomassa, että tämän pitäisi riittää, mutta siis jotenkin. Miten tässä käy näin? Kvemi on ehkä, no en tykännyt tuosta Kvemi-anglista, ehkä toi nyt käänsi to. Krimin möllykin meni niin pitkälle, että ne kerki tulla läpi täältä. Pieniä virheitä, mutta sanotaan, että tämän piti olla CT-kierros ja Haltserkin kierros. Taas 3 midi, 1 linkki, 1 mutka. Tää tuntuu kyllä maksava. Tähän ainut kontteri on se, että bossi aloittaa täältä ja tähtää suorahakuun. Joka on toki aika normistartti, mutta voihan olla scoutti-juttujakin, että on katsottu, että no ei tykkää, tämä bossi ei tykkää starttaa tähtäämällä tänne esimerkiksi. Sitten tämähän on ihan full counteri kaikki. Oikein semmoinen levitys 200 saa vielä valon tohon. Eihän näillä ole mitään chanceja tässä. Ihan täydellinen hakkaus. No itse asiassa. Kyllä tosta tradet saatiin 3v3 meni. Hyvin kuitenkin niin yhdessä pakassa liikkuu, että saadaan tradeja koko ajan joka paikasta. Let's see. Mutkapoltto taas ihan perus. Tää on niinku se default, mitä ihan sama mikä erä, onko nopea takuu, onko se joku nopea defaultti, niin tää on semmonen core, mitä me halutaan aina. Linkkiin paine, ainakin tää savu, ja sitten mutkasammutus vähän valoi. No nykyään ei ole ehkä niin tärkeä enää se, että tätä sammutaan, koska tätä ei polteta. Et ei ole ehkä pakollinen se, että midis antaa jonkun paineen, että voi mennä B:lle. Mutta nämä 2 juttua, nämä on mun mielestä semmoinen, mikä pitäisi lentää aina näissä defaulterissa. Sitten vaan B:lle. Ai, siellä on kyllä ikävä stäkki. Miten nämä kääntyy nämä kierrokset? Tämä on aina vähän gamble juttu, jos ei työstä Aata ollenkaan, koska Aallehan on tosi pitkä matka. Jos ajatellaan, tosi moni jengihan aloittaa eri sille, että on 4 B:llä. Ihan vaan koska sillä, että sä voit olla periaatteessa minuutin 4 B:llä, koska Aalle ei ole menossa vielä minuutin kohdalla. Tai aikaisintaan minuutin kohdalla. Ellei nyt tuu jotakin tosi paljon kamoja ja tulee ryysiä ja näitä. Mutta esim. Tääkin startti on niinku ihan tosi fine. Ja me valottaa 1 Aalta. Sitten pidetään stäkkiä täällä, jos nyt meneekin B:lle. Sitten vaan leittilästä käännetään Aalle 3, jos ei ole tullut B:lle vielä. Että tää ei mun silmissä niinku edes tunnu silleen, että CT niinku veti ihan full gamblen tohon. Vaan kun overpassi vaan toimii tolleen, että tonne alle on niin pitkä matka, että sä voit aloittaa paljon tolleen. Torni bossille. Aika harvinainen. Tähän counterit on ne tuplanadet tuolta. No, toki kyllä tää valonkin pitäisi counteraa, mutta me varmaan ampuu vaan valoista. Jep, kyllä se koppas ton valo. No sit on bossista info, nyt lähdetään vaan kävelemään Aalle päin. Reagoidaan siihen, että täällä ei ole kiikari, saadaan dueleita. Nyt totta kai pitää olla hereillä, että se on siellä Aalla jo. 4v5 leittiirää Kalli. Taitaa olla full exe vaan. No, nyt on käytännön mahdoton tilanne. Toi kusee toi möllykin vielä. Tuossa pitäisi palaamisjamoja. Driver ubratet huutaa korvaa. No. aika vaikea tilanne. Ja noususavuukin vielä blokattiin tai kusi. Idea on hyvä. Aika mahdoton tilanne, kun 3 alla. Mut nyt, onks Fowenilla savua? Ei oo. Tää on mun mielestä ongelmallista. Nyt Fowen menee yksin mutkaan ja sammuttaa, se vetää itsensä tänne. Mut ei se voi hengää tuolla. Tai siis olettaa nyt, että tonne saa se mölly, mikä levii molempiin. Se nyt on vieläkin vähän arvotus. Hei, nää on kivat hekit. Tai yleensäkin nämä P-puolen niinku tupla kautta triplanareet, just tähän dillelle tai tänne tynnyrille, tähän seinälle. Nämä on tosi kivoja, näitä on tehty niinku ihan aina, nää kyllä makselee. Kyllä me alkaa olla tässä aika hyvin eri katsottu. Tässä oli nämä tuplahekit tänne boostiin, toinen kusee. Pitääkö sä käydä kattoo? Tohon punaisen keskelle ja tohon. Koska tohon kuitenkin. Siinä on toinen. Punaisen keskelle ja tohon ylimmän ton setin oikeaan laitaan. Vähän juoksua ja hyppyheitto. Se pitäisi olla aika täydellinen.
Mitäs tästä vierestä saisit? Olisiko se tähän varjoon sit? Olisiko tohon keskelle? Ei se varmaan ihan tosta. No kokeillaan mihin toi menee. No on se vähän liian oikealle. Tohon varjoja, olisiko tohon keskelle? Osuuko se tohon? Eikä osu. Se on täydellinen. Siinä on tuplahekit. Normityöstöä, vessasavu, semi-freestylee, mut kuitenkin. Palolla suoralle, kun ei bossidataa. Linkkihallus. Ha! Paveni pikku pelitys. Tää oli ehkä vähän liian aikainen. Tää on mun mielestä joskus ihan hyvä, että toi P-nurkki pelaa tuolla ylirohkeasti. Mutta mun mielestä tää on nyt huono, koska nää on vasta täällä. Jos nää ois vessoilla tai täällä suoralla otettu haltuun, niin sitten on hyvä, koska omat pystyis reagoimaan tohon dataan, että olis tuolla tupla monsteri setuppi. Nyt tää tuntuu, että tää menee vähän niinku hukkaan, vaan tää vaan hyytyy itekseen. Nyt tää on tälleen, ollaan vaan, että aha, no mitäs nyt? Hyvä valo, bossi on ja valoissa, mutta jälleen valoista vaan painaa ja saa entry tai saa toisen topo. No nyt sitten taas itku silmässä koitaa suoralta mennä ja ei tuu mitään. On useampi erä ollut kyllä tämmöisiä, missä koetaan ihan väkisin vaan työntää tonne P:lle rundin alusta. Ehkä vähän kaipaisi jotakin twistiä, jos tonne oikeesti haluu mennä sille oikeesti hyvillä kamoilla. Oho, mitä tapahtuu? Aika perus, eipä tässä nyt oikeesti. Midi ei tuu mitään kammoja, niin sit vaan edetään tosi nopeasti. Savu. Tehdään toi muuten ihan kiva palaus kanssa, tekee boostin tohon. Eli ei tarvi aina polttaa sitä. Mitä mä sanoin, että aina tätä polttoa. Vaan ton voi tehdä myös silleenkin, että boostaa oman tähän. Sit haastaa tästä ton angle. Kun toi möllyhän nyt on periaatteessa sitä varoite, että jos tää bossi pelaa tälleen, niin saa tosta yhden kun ja pääsee pakittaa. Niin sit tuolla vähän niinku off-angle pystyy haastamaan tosta boostistakin. Kyp. Ihan kiva variaatti, ettei aina sitä samaa. Ehkä vähän huonolla väleillä, että jengi menee yksin tänne. Siellä on, nää ois työskennellyt vähän niinku pareina tässä. Saa kuitenkin trade jostain suoravessalla, jos se on. Sitten vaan leittiin peille kannettu A-paine, muuten ihan täydellinen kalli. Riidi on ihan täysin väärä. Kato. Onko kattonut meikän demoa? Tai meikän live? Biisi ottanut meikän livestä. Ei oo. Tällä on oma linari. Toho. No, ajaa asiansa. Meni tonne oven taakse. Harmi, ei ollut Fiisi kattonut meikän demoa. Onhan tää meikän linari paljon parempi. Mä itse en mä varmaan tätä sitten keksinyt. Varmaan jostain katoin tämänkin. Tai näin jonkun heittävä. Joo, kyllä toi on parempi.